No niin, tervetuloa Pelitutkimus Suomessa 2018 luentosarjan luennolle. Ollaan jälleen Jyväskylässä. Tervetuloa kaikille myöskin Tampereelta ja Porista ja Turusta ja muualta striimien ääreltä. Mä oon Tanja Välisalo ja työskentelen yliopiston opettajana ja myöskin teen väitöskirjatutkimusta liittyen pelitutkimukseen. Mun oma aihe on nimenomaan omien hahmojen luominen osana faniyhteisöjä, peliyhteisöjä, ja sitä kautta on oikeastaan tämän meidän tämänpäiväisen aiheenkin äärelle eksynyt tai päätynyt. Eli pelit ja transmedia on meidän aihe tänään. Ja jos lähdetään esimerkin kautta katsomaan, että mistä oikeastaan on kyse. Tämä on tämmöinen paljon käytetty esimerkki transmediatutkimuksessa. Transmedia on tällainen ilmiö, käsite, joka on viimeisen noin 10 vuoden aikana tullut mediatuotannossa ja toisaalta mediavastaanotossa, median käytössä entistä keskeisemmäksi. Ja on myöskin pelitutkimuksen alueella alkanut nostaa päätään, tullut mukaan entistä enemmän viime vuosina. Ja useilla muilla tutkimusalueilla myös. Tämä esimerkki on Matrix-elokuvaan tai Matrix-franchiseen perustuva. Eli tämä varmaan suurelle osalle yleisöä tuttu elokuva vuodelta 1999. Ja siihen liittyvät transmediatuotteet on tällainen usein viitattu esimerkki ja paljon analysoitukin esimerkki siitä, että mitä transmediatuotanto voi parhaimmillaan olla ja mistä siinä oikeastaan on kyse. Toki varmasti mielipiteet siitä, että kuinka hyviä erilaiset juuri Matrix-maailman eri osat, jatko-osat ovat, niin ovat moninaiset, mutta jos katsotaan ihan sitä, että miten tämä maailma on rakennettu, mistä tässä oikeastaan on kyse, kun me puhutaan transmediasta ja tämän esimerkin kautta lähdetään liikkeelle. Vuonna 1999 julkaistiin jo siis melkein parikymmentä vuotta sitten The Matrix-elokuva, josta on tullut oikeastaan sellainen, voisi ajatella, että jopa yleissivistykseen kuuluva teos sen jälkeen. Tunnettu teos, johon on viitattu monia kertoja sen jälkeen, joka tuotti monia sellaisia kuvastoja, joita on sitten toisinnettu monta kertaa, ja toki ammensi paljon myös edellisistä. Ja Matrix-elokuva ja kaikki siihen liittyvät nämä muut mediatuotteet, niin niiden tuotannossa lähestyttiin vähän poikkeuksellisella tavalla sitä eri tuotteiden, pelien, sarjakuvan, animaation mukaan tuomista. Eli sen sijaan, että oltaisiin yksinkertaisesti alihankintana hankittu tuotteita, niin lähdettiinkin hyvin systemaattisesti miettimään kokonaisuutena tätä maailmaa. Eli tässä, jos katsotaan Matrix-elokuvia esimerkiksi, niin siellä tämän Skifi-elokuvasarjan ensimmäinen osa ja toinen osa, niiden välistä löytyy tämä Enter the Matrix-videopeli esimerkiksi. Ehkä osa teistä on tätä pelannutkin joskus. Ja mitä tässä oikeastaan tapahtui, niin peli lähti tuottamaan tarinaa, joka kulki rinnakkain tuon ensimmäisen elokuvan kanssa, tuottamaan siihen jotain lisää, täyttämään sen aukkoja ja toisaalta sellaisia viittauksia toiseen ja kolmanteen elokuvaan. Samalla tavalla, samantyyppisillä mekaniikoilla toimi nuo muut palaset tuossa Matrix-maailmassa. Sarjakuvat, animaatio, lyhyt elokuvat, sitten myöskin muut pelit. Eli nämä muodosti yhdessä tällaisen verkoston, tällaisen kokonaisuuden, jossa kukin osa antoi jotain ainutlaatuista tälle samalle tarinamaailmalle. Ja ajatuksenahan tässä ideaalissa transmediakerrannassa on se, että jokainen mediamuoto tekee sen, mitä se media parhaiten kykenee tekemään. Eli käytetään niitä eri mediamuotojen vahvuuksia, ja silloin pelit esimerkiksi voi tuottaa juurikin kokemuksen siitä Matrixin maailmaan astumisesta ja siellä toimimisesta. Esimerkiksi. No, mistä tässä oikeastaan on kyse, niin on kyse transmediatarinan kerronnasta. Eli tällaisesta
kerronnasta, jossa me kerrotaan sitä samaa tarinaa tai tuotetaan sitä samaa tarinamaailmaa käyttäen useita eri mediamuotoja ja useita erillisiä teoksia, mutta niin, että ne on yhdessä tällainen koordinoitu kokonaisuus, joka muodostaa sitten sen elämyksen tai kokemuksen sille pelaajalle, katsojalle, yleisön jäsenelle. Eli tämä on tällainen lähestymistapa, jonka kautta transmedia on erityisesti jäsennetty ja ehkä jopa promotoitu tällaisena median tuotannon mullistajana. Sen sijaan, että tuottaisimme franchise-tyyliin tuotteita vain ikään kuin rahan vuoksi, niin lähdetäänkin rakentamaan maailmaa, joka on alusta asti mietitty kokonaisuudeksi. Eli tämmöinen aika kaunis ideaali siitä, että mitä mediatuotanto, mitä eri mediamuotojen hyödyntäminen yhdessä voi parhaimmillaan tarkoittaa. Mutta kuten ehkä olette huomanneet, niin todellisuudessa ei välttämättä ole aina näin ruusuinen, vaan siellä voi olla erilaisia haasteita transmediatuotannossa. Eli lähdetään vähän katsomaan nyt tarkemmin, millä tavalla mediatuotannon ja nimenomaan pelikehityksen näkökulmasta transmediaa voisi ajatella, minkälaisia hyötyjä, haasteita siinä voi olla. Ja sitten toisaalta katsotaan vähän mediayleisöjen näkökulmasta, pelaajien näkökulmasta, että miten tämä transmedia ilmiönä näyttäytyy ja nimenomaan pelien näkökulmasta. Tämä on minusta hirveän tärkeä aihe puhua tästä, koska tyypillisesti ollaan elokuviin, esimerkiksi elokuviin kirjoihin perustuvat pelit nähty jonkinlaisina markkinointikikkoina tai tällaisina kaupallisina rahan tuontikoneina, rahasampoina. Mutta meillä on toisenlaisiakin tapoja lähestyä ja tuottaa pelejä, ja niitä on olemassa ollut jo pitkään, niin niitä on hyvä tuoda esille, millaisia tarinankerronnan tai fiktiivisen maailman astumisen välineitä ne voi oikeastaan olla. Tässä on yksi tämmöinen varhainen esimerkki, jota voisi niin kuin miettiä, kun lähdetään pohtimaan tällaista mediamuotojen yhteyttä. On helppo kysyä, että mikä tässä transmediassa on oikeastaan millään tavalla uutta, kun siitä on viimeisen 10-20 vuoden aikana niin kovasti puhuttu. Meillähän on tällaisia esimerkkejä, kuten vuodelta 1982 Raiders of the Lost Ark-peli, joka perustui Indiana Jones, edellisenä vuonna julkaistui Indiana Jones-elokuvaan, Indiana Jones ja kadonneen aarteen metsästys, jossa tällainen seikkailija, arkeologi, sitten tätä liiton arkkia metsästää, kohtaa erilaisia vastustajia ja haasteita. Ja tässä pelissä niin hyvin samaan tapaan edetään, seurataan, lähdetään etsimään sitä arkkia, kohdataan erilaisia haasteita, ongelmia, joita pitää ratkoa siellä matkan varrella, jotta päästään haluttuun lopputulokseen. Mehän ollaan totuttu käyttämään tästä oikeastaan ihan toista termiä tällaisesta prosessista. Me ollaan totuttu puhua adaptaatiosta. Eli adaptaatiossa on kyse siitä, että otetaan jonkin mediamuodon kautta esitetty tarina, muunnetaan se, esitetään se joko samassa tai toisessa mediassa uudelleen. Usein siinä prosessissa tapahtuu myös muutoksia. Me saatetaan lyhentää sitä tarinaa, saatetaan laajentaa sitä, tuoda sinne jotain, mitä alkuperäisteoksessa ei ole ollut. Siellä voi olla uusia näkökulmia meillä, vaikkapa kokonaan pimentoon jääneitä henkilöhahmoja tai toimintamuotoja voi siellä tulla mahdolliseksi. Ja tämä on siis tuttu ilmiö, jo olemassa oleva ilmiö. Ja oikeastaan näiltä ajoilta jo juontaa tämmöinen ajatus siitä, että pelit adaptaationa on jollain tavalla hyvin haastavia tehdä, koska on vaikeaa kääntää ikään kuin sitä yhden median viestiä ja viestintätapaa ja sitten toiseen mediamuotoon. Ja tämän kritiikin taustalla, mitä peliadaptaatioihin usein kohdistetaan tai on kohdistettu, niin siinä varmaan vaikuttaa hirveän monia eri tekijöitä. Muun muassa se, että pelit ovat olleet pitkään jollain tavalla väheksytty kulttuurimuoto,
mutta varmaan myöskin se, että tämän, näiden eri medioiden omien, niille ominaisten kerrontatapojen keinot eivät ole välttämättä olleet niin tuttuja arvostelijoille, kriitikoille, arvioijille. Mutta toki taustalla voi myös olla se, ja on myös se, että aina ei ole pelisuunnittelijoille ja pelikehittäjille itselleenkään ollut aivan selvää, että mikä siinä alkuperäistuotteessa on se ainutlaatuinen asia. Mikä on jotain sellaista, mikä tekee siitä niin innostavan, kiinnostavan suurille yleisöille. Mikä on sitä, mitä meidän pitäisi säilyttää, kun viedäänkin tämä sama tarina tai kokemus niin pelin muotoon. Tästä on huonojakin tai surullisen kuuluisia esimerkkejä oikeastaan myös klassisesti huonoimpana pelinä ikinä pidetty ET-peli. Peli on yksi tällainen. Eli kritiikistä osa on varmasti ihan aiheellistakin. Mutta monet näistä haasteista, joita pelituotanto on silloin, kun meillä on joku olemassa oleva tarinamaailma, johon me lähdetään tuottamaan peliä, niin monet näistä haasteista, mitä siihen liittyy, niin ovat sellaisia, joihin pelin kehittäjät eivät välttämättä voi itse vaikuttaa. Kuten tämän ET-pelin kohdalla todella tiukka aikataulu, jossa tuote piti saada markkinoille. Eli kontrolli ei ikään kuin ollutkaan enää pelisuunnittelijalla tai pelin kehittäjällä, vaan se oli ulkoisilla tekijöillä. Oli vaatimus siitä, että tuote pitää saada hyvin nopeasti tietyillä resursseilla tehtyä. Tämän tyyppiset haasteet on hirmu yleisiä edelleenkin tämän tyyppisessä tuotannossa. Mut otetaan esimerkki siitä, mitä transmedia-peli sitten voisi olla. Eli jos tuntuu siltä, että transmedia ei käsitteenä tuo mitään uutta, että nämähän on vaan tällaisia adaptaatioita, uusia tuotoksia, niin sen sijaan, että me transmedia-pelissä lähdettäisiin kertomaan uudelleen sitä samaa tarinaa samalla tavalla, niin ajatuksena on, että jokainen transmedia-tuote tuo siihen maailmaan jotain uutta ja tuo siihen jotain ainutlaatuista. Ja tällainen rikossarja kuin Miss Fisher's Murder Mysteries, en tiedä, onko läsnäolijoille tuttu jollekulle ennestään. Muutama käsi siellä ainakin nousee. Eli tämä on itse asiassa alun perin dekkarikirjasarja 90-luvulla, muistaakseni aloitettu jo, jonka pohjalta on sitten 2000-luvulla tehty tällainen australialainen televisiosarja näiden kirjojen pohjalta, ja Kerry Greenwood oli tuo kirjailija, jonka kirjoihin tämä perustuu. Ja tämä sijoittuu siis 20-luvun Melbourneen, jossa tällainen varakas etsivä siellä sitten ratkoo erilaisia rikoksia ja mysteerejä ja yleensä siis nimenomaan murhia. Ja on tämmöinen hyvin modernin naisen ruumiillistuma suorastaan, hyvin itsenäinen omapäinen. Ja tähän televisiosarjaan, nimenomaan tähän TV-sarjaan perustuen, on sitten viime vuonna julkaistu tällainen alun perin mobiililaitteille tällainen peli kuin Miss Fisher and the Deathly Maze, eli tämmöinen Android- ja Apple-laitteille tuotettu peli, jossa on useita eri episodeja, aina kaksi on tähän mennessä julkaistu, jokainen episodi kertoo oman tällaisen tarinansa. Ja tässä pelissä käytännössä dialogipohjainen peli, pelaaja siellä keskustelee, etsii vihjeitä keskustelujen kautta, tutkimalla erilaisia ympäristöjä, ja sitten näitä vihjeitä hän yhdistelee. Eri vihjeiden avulla päättelemällä voi pelaaja päästä itse mukaan rikosten ratkaisuun, lähteä selvittämään, tekemään sitä päähenkilön, tämän etsivä Miss Fisherin työtä käytännössä hänen kanssaan. Lähteä pohtimaan, että mitä se tarkoittaa, jos löytyy verinen tikari tuolta kujalta ja sitten on oopperalaulajatar on tässä löydetty murhattuna. Eli tällaisilla hyvin selkeillä perusmekaniikoilla lähdetään tuomaan pelaajalle sitä kokemusta,
että hän on siellä pelin päähenkilön, televisiosarjan päähenkilön, romaanien päähenkilön mukana tai hänen roolissaan ratkomassa näitä rikoksia. Tämä on hirvittävän kiinnostava esimerkki tällaisesta transmedia-pelistä myös siinä mielessä, että ehkä itse kun esimerkiksi tartuin tähän peliin, niin odotin, että tässä edettäisiin aika sellaisia tuttuja latuja siinä mielessä, että meillä on tämmöiseen olemassa olevaan maailmaan jotenkin höllästi perustuva peli, jolla sitten saadaan lisää kiinnostuneita televisiosarjan pariin kenties, lisää Netflix-tilaajia tai muuten innostuneita faneja, tai tarjotaan faneille jotain lisäarvoa tämän pelin kautta. Mutta käytännössä, kun tätä lähtee pidemmälle tätä tarinaa seurailemaan, niin täällä on hyvinkin moniulotteisia viittauksia sinne itse televisiosarjan juoneen, TV-sarjan pitkäkestoiseen, useampien kausien mittaiseen juoneen, päävastustajaan. Myöskin hahmot, henkilöhahmot ja heidän väliset suhteensa on hyvinkin uskollisia sille, mitä televisiosarjassa on esitetty. Tämä on sellainen mulla vielä työn alla oleva projekti, että olen käymässä läpi itse asiassa tällä hetkellä tähän liittyviä verkkoarvioita tästä pelistä, ja siellä yhä uudelleen toistuu tämä transmedialle hyvin tyypillinen ja tärkeä elementti, se, että tämä peli tavoittaa sen tunnelman, tavoittaa jotain siitä, että miltä tuntuu, kun katson sitä sarjaa, niin tämä tuntuu oikealta. Ja mistä oikeastaan on kyse, kun puhutaan tästä tunteesta, että peli tuntuu oikealta, se tuntuu siltä kuin tiedän, että siinä tarinassa kuuluisikin tuntea. Hahmot toimivat niin kuin niiden kuuluisikin toimia. No, transmedian maailman käsite on sellainen, minkä kautta voisi oikeastaan lähteä lähestyä. Eli kyse on oikeastaan siitä, että pelaajalla on sellainen tunne, että hän on tässä maailmassa läsnä. Hän on mukana tässä tarinamaailmassa, on osa sitä. Ja transmedian maailma ei siis ole pelkästään jokin yksi yksittäinen tuote, yksi teos, yksi peli, yksi kirja tai niiden yhdistelmä, vaan jotain sellaista, mikä muodostuu pelaajien, katsojien, yleisöjen mielessä, kun he eri tuotteiden kautta lähestyy tätä samaa tarinaa, tarinamaailmaa. Eli sitä kautta muodostuu käsitys siitä, millainen on tämä maailma, millä tavalla siellä asiat toimii, mikä on oikein tässä maailmassa, mikä on tämän maailman moraali, mikä on oikein, mikä on väärin, miten eri hahmot toimivat, mikä on hahmoille tyypillistä toimintaa, miten tässä ympäristössä yleensä asiat ja elementit ovat järjestyksessä ikään kuin, miten maailma on järjestetty. No, tämä transmedia-maailman käsite, jonka Lisbeth Klastrup ja Susanne Toska on kehitelleet jo 2004 ensimmäisen kerran, niin on sellainen, jonka kautta tämän tavoittaminen jollain tavalla tuntuu jo paljon selkeämmältä. Mistä on kyse, kun puhutaan transmediatuotannosta? Mikä tästä tekee niin erilaista kuin aiemmista mediatuotannon muodoista? He on luokitelleet tämmöiset kolme käsitettä, joiden kautta voi hahmottaa sitä, että mistä osista tai elementeistä transmedia maailma koostuu. Eli siellä on tämmöinen kolme keskeistä elementtiä, mythos, topos ja ethos. Eli tämä myyttos, tämä taustatarina, tämä maailman myytit, legendat, erilaiset kertomukset, joita siellä ikään kuin kerrotaan, mikä on tässä maailmassa tyypillistä, millaisia hahmoja meille voi tulla vastaan, keitä tässä maailmassa asuu, ketkä kuuluvat tähän maailmaan. Ja nämä on myös sellaisia asioita, jotka on hyvinkin ehkä selkeitä siinä mielessä, että ne on helposti erotettavissa sieltä tarinamaailmasta ja siirrettävissä melkein mihin mediamuotoon hyvänsä. Topos, aikakausi, maantiede, tämä fyysinen kerros ikään kuin tässä maailmassa, fysiikan lait tämän maailman sisällä. Ja sitten ethos,
etiikka, moraalisäännöt, mikä on hyvää, mikä on pahaa. Ja tämä on juuri se kohta, jossa pelinkehittäjän haaste ja toisaalta mahdollisuudet on ehkä kaikkein suurimmat. Eli siellä meillä on mahdollisuus toisaalta tuhota pelaajan usko siihen maailmaan ja sen todellisuuteen tai autenttisuuteen, mutta on myöskin mahdollisuus rikastaa ja lisätä sitä monilla eri tavoilla, syventää sen maailman tuntemusta. Toimivatko hahmot sellaisilla tavoilla, joita me heiltä odottaisimme? Tästä on itse asiassa juurikin Klastrup ja Toska hirvittävän kiinnostavan analyysin tehneet yhdestä Taru Sormusten herrasta elokuvasarjaan perustuvista peleistä, joissa he käyvät läpi analyysissaan muun muassa sitä, että mitä elokuvan eräs päähahmoista, tällainen sankarihahmo Aragorn, tekee pelin aikana. Ja hän muun muassa tekee erilaisia pieniä sivutehtäviä, questejä, kuten hakee meloneita kääpiöille tai keräilee erilaisia ruokatarvikkeita juurikin, kerää polttopuita metsästä, eli tämän tyyppisiä elementtejä. Toki voisi ajatella, että on ihan viehättävää, että tuodaan sinne sellainen arjen taso mukaan sinne tarinaan, mutta tällaiseen eeppiseen tarinamaailmaan ja fantasiamaailmaan se ei tunnu istuvan. Ja siinä kohtaa ikään kuin tämä ethos rikkoutuu. Eli se, mitä pelaaja on tottunut odottamaan Tolkienin maailmalta, Tolkienin tarinamaailmalta, Taru Sormusten herrasta teoksen maailmalta, niin yhtäkkiä rikkoutuu tällaisen elementin kautta. Taru Sormusten herrasta teoksessa ja myöskin Tolkienin muussa tuotannossa, niin tämä hobittien kotialue on sitä, jossa arki on läsnä. Ja sitten kun lähdetään sen ulkopuolelle, niin meidän pitäisi olla siellä sen eeppisen tarinan ja seikkailun alueella ja ei suinkaan keräämässä vihanneksia. Toinen esimerkki tällaisista transmedia-tuotannoista on World of Warcraft ja Warcraft-pelit, World of Warcraft-peli ja näihin perustuva Warcraft-elokuva. Eli tässähän on kyse valtaisesta maailmasta myöskin, johon kuuluu myös romaaneja, sarjakuvia, erilaisia ei-digitaalisia pelejä ja niin edespäin. Mutta tämmöinen kiinnostava esimerkki transmedian voimasta mahdollisuuksista löytyy tässä elokuvassa. Tätä on tutkija Jonathan Barbara on analysoinut Warcraft-elokuvaa, jonka jotkut ovat ehkä teistäkin nähneet, ja myöskin tehnyt tällaista ihan yleisötutkimusta, että miten tämä elokuva on vastaanotettu ja miten se on vastaanotettu juuri pelaajien joukossa ja miksi. Ja hän käyttää tällaista narratiivisen koherenssin käsitettä, eli ajatusta siitä, että kun me ollaan pelattu jotain peliä, ollaan tuttuja juuri sen pelin maailman kanssa ja sen kenties transmediaalisen maailman kanssa muidenkin tuotteiden kautta, niin mitä elokuvalta odotetaan, niin sieltä odotetaan samantyyppisiä tapahtumajaksoja, samantyyppistä toimintaa kuin siellä pelissä on. Eli sellainen toiminta, mihin pelaajat ovat pelissä tottuneet, tapahtumien kulku, tietyllä tavalla eteneminen, niin nämä on sellaisia, mitä myös pelistä odotetaan. Toki visuaalisuus ja grafiikka, joihin usein kiinnitetään valtavasti huomiota, niin ovat tärkeitä elementtejä myös. Mutta ihan näissä Barbaran vastaanottokyselyissä niin aina uudelleen sieltä nousi nimenomaan tämä tämmöisten tapahtumien uskollisuus, tapahtumakulkujen uskollisuus. Eli kyse ei ole siitä, että ollaan tekemässä adaptaatiota, että oltaisiin toisintamassa jotain tiettyä seikkailua, vaan ollaan nimenomaan tekemässä tapahtumia ja elokuvaa, joka on uskollinen sille hengelle. Eli ollaan oikeastaan siellä, voisi ajatella, että siellä mythoksen, ethoksen ja topoksen kaikkien alueella, mutta voisi nähdä ihan omana tasonaan jollain tavalla. Ja
säästetäänkö kysymykset loppuun, niin pääsee muutkin osallistumaan. Joo, kiitos. Eli tosiaan Warcraft yhtenä esimerkkinä tästä narratiivisesta koherenssista ja siitä, että millaisia elementtejä siellä transmedia-tuotannossa on tärkeää huomioida ja millä tavalla ne vaikuttaa sitten pelaajiin ja median käyttäjiin. Koska tyypillisestihän me ehkä ollaan totuttu ajattelemaan niin, että meillä on yleisö ja meillä on elokuvan yleisö, meillä on pelin yleisö, mutta transmedian käsite tuo meille jollain tavalla paljon konkreettisemmaksi sen, että sama yksilö paitsi katsoo elokuvia, niin myös pelaa pelejä, myös lukee romaaneja. Eli erilaiset median käyttötavat ovat yksilön elämässä läsnä. Eli silloin myös tuotannon näkökulmasta on järkevää ollut lähestyä entistä enemmän yleisöä tällä tavalla monimediaisesti siitäkin syystä ja eri mediamuodot huomioiden. Mutta tosiaan transmedia, kuten sanoin, niin transmediatuotannossa on myös haasteita, paljonkin haasteita, ja tässä on nyt vain muutama niistä, mutta tämä ilmiö kaikessa laajuudessaan ja kiinnostavuudessaan, niin siinä on myös tietyt tällaiset rahaan kytkeytyvät haasteet ja ikään kuin ongelmatkin pelituotannon ja toisaalta pelaajien ja yleisöjen näkökulmasta. Eli toisaalta pelaajan odotus siitä, että miten tämä peli sitoutuu osaksi tätä olemassa olevaa maailmaa, tuottaa sen tarpeen luoda peli sellaiseksi, että se todella istuu sinne ja on sidoksissa niihin muihin elementteihin. Mutta toisaalta pelin tulisi kuitenkin toimia ihan itsenäisenä omana teoksena. Eli peli on oma tuotteensa, jota tulisi pystyä pelaamaan ilman, että on katsonut televisiosarjaa tai lukenut romaaneja tai muuta. Vai pitäisikö? Eli tässä tullaan taas siihen rahan valtaan. Eli meillä on esimerkkejä olemassa transmedia-tuotannoista, joissa todella vaaditaan katsojalta, pelaajalta sitä, että hänen pitää kaikki nämä tai useampia näistä tuotteista käyttää, tutustua niihin, jotta hän pystyy oikeasti ymmärtämään tai juurikin vaikka pelaamaan ikään kuin oikein tai nautittavalla tavalla. Mutta sitten kuitenkin meillä on vaatimus siitä, että pitäisi jollain tavalla tuottoisa tai taloudellisesti kannattava olla myöskin jokaisen näiden tuotteiden tai ainakin massiivisen ja kalliin peliproduktion. Ja joten silloin meillä on haasteena tosiaan se, että millä tavalla näiden välillä tasapainotellaan. Usein kritiikissä keskitytään siihen, että kuinka uskollinen jokin tuote, vaikkapa peli, on tietylle transmedia-maailmalle, sen maailman hengelle. Mutta tämä ei ole välttämättä sellainen asia, johon pelin tekijät itse voisivat vaikuttaa. Eli samalla kun mietitään sitä, että kuinka tässä nyt ei ole mukana sitä tai tuota elementtiä vaikkapa, niin taustalla vaikuttaa erilaiset hyvinkin monimutkaiset omistus- ja sopimussuhteet. Se, mitä peliin saadaan laittaa esimerkiksi, niin päätösvalta siitä voi olla jossain aivan muualla kuin pelikehittäjillä itsellään. Eli esimerkiksi suuren mediatuotannon ollessa kyseessä, niin tämä alkuperäisen tarinamaailman oikeuksien omistaja on se, joka määrittää, että mitä vaikkapa eri alihankkijoilla tai mediatuottajilla, jotka on mukana tässä isossa produktiossa, niin mitä valtaa heillä on, mitä he voivat käyttää, mitä hahmoja, mitä tarinaelementtejä he saavat edes tuoda mukaan. No sitten toki myös samalla nämä erilaiset tuotantoprosessien kulut, millä tavalla me tehdään, voidaan tehdä vaikkapa muutoksia, missä vaiheessa projektia. Onko tarve lähteä tuottamaan jonkinlaista nopeaa muutossykliä, ja miten se on mahdollista vaikkapa massiivisessa peliproduktiossa siinä vaiheessa, kun ollaan jo lähellä maaliviivaa, kuinka paljon lisää kuukausia se vaikkapa tuo siihen työhön, verrattuna sitten vaikkapa
TV-sarja tai elokuvakuvaukseen, jossa voidaan vielä siinä kuvaushetkelläkin tehdä niitä muutoksia lennosta. Eli tämän tyyppiset, vähän erityyppiset produktiosyklit on myös siellä taustatekijöinä. Ja näiden yhteensovittaminen voi olla haastavaa. Mutta kaikista haasteistaan huolimatta, niin transmediatuotanto on vallannut yhä enemmän sijaa mediatuotannosta. Siitä on tullut hyvin tärkeä mediatuotannon muoto. Ja myöskin yleisöt ovat entistä tottuneempia astumaan siihen samaan transmediamaailmaan useita eri reittejä. Ja pelaaminen voidaan tosiaan nähdä yhtenä tämmöisenä transmedian käyttötapana ja tarkastella sitä osana tämmöistä laajempaa median käyttöä. Me ollaan pelitutkimuksessa totuttu usein tarkastelemaan pelaamista itsessään tai pelejä tällä tavalla jossain määrin irrallaan muusta mediasta tai lähdetty katsomaan, että millä tavalla nyt vaikka voidaan vertailla sitä, että minkä tyyppisiä kerronnan keinoja vaikkapa on kirjallisuudella ja peleillä tai elokuvalla ja peleillä. Mutta jos me otetaankin sellainen näkemys, jossa katsotaan ikään kuin, no ei ylhäältä päin, mutta kokonaisuutena näitä eri mediamuotoja ja miten yksittäinen yleisön jäsen tai yleisöt ikään kuin liikkuu siellä tuotteiden kartalla tai teosten joukossa. Pelaajat ovat sellainen joukko, jota on tutkimuksessa suhteellisen helppo tavoittaa, mutta erityisen kiinnostavaa on lähteä katsomaan yleisöjä tässä transmedian yhteydessä nimenomaan niin yleisöjä isompana kokonaisuutena ja sitä, että miten pelaajat juuri tässä yleisössä nousevat esille. Eli ehkä pelaajat ja nimenomaan transmedia vastaanoton näkökulmasta ovat sellainen joukko, jossa on jotain erityistä, vai onko? Eli meillä on kaksi tämmöistä massiivista vastaanottotutkimusta tehty kansainvälisenä yhteistyönä viime vuosien aikana, joissa on myös Suomesta tutkijoita ollut mukana. Ja kuten kuvista kenties näkyy, niin kyseessä on siis Hobbit-elokuva-trilogia ja Game of Thrones-televisiosarja. Ja näihin molempiin liittyenhän on tuotettu myös useampia eri pelejä, eli Game of Thrones-televisiosarjaan liittyen esimerkiksi tuo Telltale Gamesin pelisarja, Hobbit-elokuvaan liittyen erilaisia selainpohjaisia markkinointipelejä, mutta sitten voidaan ajatella myös esimerkiksi tätä jonnekin Tarusormusten herrasta ja Hobbit-trilogioiden väliin sijoittuvaa Shadow of Mordor-peliä vaikkapa esimerkkinä. Ja miten näiden pelien vastaanottoon sitten päästään tai on päästy jollain tavalla käsiksi osana tätä yleisötutkimusta, niin tosiaan näiden kahden kyselyn kautta, joita 2010-luvulla on nyt tehty, Hobbit-elokuviin liittyvä vastaanottotutkimus keräsi globaalisti yli 36 000 vastausta ja Game of Thrones-tutkimus yli 10 000 vastausta, eli suuria määriä. Ja näissä yleisötutkimuksissa niin lähdettiin katsomaan myös sitä, että millaisia erilaisia käytänteitä näillä vastaajilla liittyy näihin tietyn elokuvasarjan tai TV-sarjan tarkasteluun. Ja aikamoinen lista vaihtoehtoja on meillä tuossa näkyvillä. Eli tästä teoksesta keskusteleminen kommentointiverkossa on tämmöisiä suosituimpien toimintamuotojen joukossa oli siellä pelaaminen, erilaisten fanituotantojen luominen, fanifiktion kirjoittaminen, lukeminen, fanitaiteen tuottaminen ja niin edespäin. Ja me ollaan puhuttu näistä tällaisten transmediakäytänteiden nimellä näistä eri toimintatavoista. Eli tässä me tullaan siihen, että mitä transmedia voi tuottaa meille ymmärryksenä pelaajien toiminnasta. Voidaan ymmärtää, että millä tavalla eri media maailmoihin tai tämmöisiin fiktiivisiin maailmoihin keskittyvät toimintamuodot, niin millä tavalla ne on verkottuneita toisiinsa yksittäisen yleisön jäsenen tai pelaajan arjessa, millä tavalla he risteilee näiden eri toimintamallien ja muotojen välillä.
Ja kiinnostavia tuloksia, kun lähdette vertailemaan nimenomaan pelaajia suhteessa näihin muihin vastaajiin näissä kyselytutkimuksissa. Eli näistä kahdesta tutkimuksesta niin, tai kyselytutkimuksesta, niin molemmissa, olikohan niin, että Hobbitissa reilu 20, vajaa 20% ja Game of Thronesissa pikkusen vähemmän oli pelaajia. Mutta tämä prosenttiosuus sinänsä ei ole edes kauhean kiinnostava meille, koska nämä kaksi tarinamaailmaa, niin nämä kyselyt, joita tehtiin, niin nehän tietysti houkuttelivat juuri niitä, jotka olivat kiinnostuneita vastaamaan, olivat niin kiinnostuneita näistä teoksista, että he halusivat vastata. Mutta se, mikä on kiinnostavaa tässä, niin on nimenomaan vertailla sitten siellä joukon sisällä näitä kahta ryhmää, eli pelaajia ja ei-pelaajia. Ja pelaajat tosiaan ilmoittivat jatkuvasti molemmissa kyselyissä, että he paljon useammilla eri tavoilla ottivat osaa tähän tarinamaailmaan. Eli jos siellä oli valittu pelaaminen jonkinlaiseksi elokuviin tai televisiosarjaan liittyväksi käytänteeksi, niin silloin siellä mitä todennäköisemmin oli myös kaksi tai kolme muuta, kun taas toisilla yleisöillä, muilla vastaajilla, näitä toimintamuotoja oli selvästi vähemmän. Eli pelaajat olivat monella tavalla vuorovaikutuksessa sen saman maailman kanssa. Käyttivät niitä eri vaihtoehtoja hiukan muita ahkerammin. Ja myös hieman todennäköisemmin nimenomaan ostivat oheistuotteita, keskustelivat teoksesta verkossa. Eli tämän tyyppisiä suuntaan antavia ajatuksia voi tuottaa myös siitä, että millaisia transmediayleisöjä juuri pelaajat ovat. Eli millä tavalla eri yleisöryhmät navigoivat täällä transmediatuotannon kentässä. Myöskin nimenomaan Game of Thrones-sarjaan liittyvien keskustelujen seuraaminen, kiistojen seuraaminen oli erityisen tärkeää juuri pelaajille. Meillä oli näissä kahdessa kyselytutkimuksessa myöskin kysymys siitä, että minkälaisia merkityksiä fantasialla ylipäätään on näille vastaajille. Ja myös siellä on viitteitä nyt siitä, että fantasia olisi pelaajille hiukan muita useammin, niin nimenomaan mielikuvituksen rikastaja, tunteiden ja kokemisen tutkimuksen väline. Ja tämä maailmasana pompahtaa täältä taas esiin, eli tapa luoda vaihtoehtoisia maailmoja. Eli se maailman merkitys siellä osana tätä kokemusta nousee taas esiin. No, pelaajathan pelatessaan niin ovat myös vuorovaikutuksessa tietysti sen tarinamaailman kanssa, ehkä vähän erilaisella tavalla kuin vaikkapa silloin, kun katsovat TV-sarjaa tai katsovat elokuvaa tai lukevat kirjaa, ilman että näitä eri vuorovaikutuksen muotoja asettaisi keskenään järjestykseen. No, tässä mulla on esimerkkinä Battlestar Galactica lautapeli, tämmöiseen tieteistelevisiosarja Battlestar Galacticaan perustuva peli, jossa hyvinkin kiinnostavasti pelaaja huomaa ikään kuin tahtomattaan osallistuvansa tämän transmedia-maailman rakentamiseen. Eli kun tätä peliä lähtee pelaamaan, niin siellä käytännössä toistuu sellaisia tapahtumia, sen tyyppisiä tapahtumia, joita itse televisiosarjassakin. Eli kyseessä on TV-sarja, jossa ihmiskunnan rippeet seikkailevat ympäri avaruutta avaruusaluksissa, etsien uutta kotimaata tai maaplaneettaa, myyttistä maaplaneettaa itselleen. Ja matkan varrella tietenkin kohdataan paljon erilaisia haasteita. Siellä vesivarat alkavat loppua, polttoainevarannot alkavat loppua. Ja näiden erilaisten, mutta kuitenkin vähän tuttujen tapahtumien kautta, niin lautapeliä pelatessa pelaaja huomaakin yhtäkkiä, että on ikään kuin luonut, tai pelaajat yhdessä ovat luoneet ikään kuin pätkän tätä kyseistä tarinamaailmaa. Eli käyttäen niitä hahmoja, joita pelissä, televisiosarjassa muutenkin on, niin pelaajat seikkailevat tässä maailmassa, kokevat erilaisia tapahtumia, jotka voivat noudattaa
sitä, mitä sarjassakin on tapahtunut, tai voivat saada aivan kokonaan uusia muotoja. Eli ikään kuin emergenssin kautta syntyy erityyppisiä kokemuksia, uusia tarinoita. Ja näitä tarinoita ei voisi syntyä ilman, että pelaajat pelaavat tätä peliä. Eli tässä tullaan siihen pelaajan, jollain tavalla pelaajan ainutlaatuisuuteen ja pelien ainutlaatuisuuteen osana transmediaa. Eli voidaan puhua jopa tällaisesta tarinageneraattorista tämän pelin jokaisen pelaamiskerran yhteydessä. Aina saadaan uusi tarina, joka jää niille pelaajille, jotka olivat pelitilanteessa läsnä, niin osaksi tätä kokemusta siitä kyseisestä fiktiivisestä maailmasta. Eli tässä nimenomaan pelien osalta transmedian mahdollisuudet tulevat aivan uudella tavalla ehkä esille. Pelaaja saadaan osallistettua, yleisö saadaan osallistettua ja toisaalta yleisö saa ja pääsee itse tuottamaan sitä tarinaa ja tuottamaan niitä merkityksiä. Jos tästä astutaan askel taaemmas historiassa tai toisaalta askel pidemmälle tällaisessa pelaajien ja yleisöjen toiminnassa, niin pelaajat tosiaan ovat toimineet transmediatuottajina itse asiassa jo hyvinkin pitkään. On vuosikymmenien takaa jo esimerkkejä siitä, miten on tuotettu itse pelejä liittyen erilaisiin fiktiivisiin maailmoihin, tällaisia fanien rakentamia pelejä, toisaalta erilaiset pelimodit, muunnokset, lisäosat, mitä on tuotettu olemassa oleviin peleihin, on tällaisia esimerkkejä. Tässä kuvassa on virtuaalimaailma Second Lifeista tällainen juurikin äsken mainittuun Battlestar Galactica-televisiosarjaan perustuva roolipelialue, jossa nimenomaan Battlestar Galactica roolipeliä, pelaajien itse tekemää roolipeliä pelattiin. Eli pelaajat itse tuottivat hahmot, rakensivat ympäristön ja käyttivät sitä pelaamiseen. Ja tässä voidaankin tulla siihen ymmärrykseen, että oikeastaan transmediassa ei olekaan enää kyse vaan median tuotannosta, siitä, mitä mediayhtiö tuottaa, mitä luovan työn tekijät itsenäisesti luovat, vaan ollaankin tällaisen ilmiön tai käsitteen äärellä, joka tuo pelaajat mukaan ja yleisöt mukaan osaksi sitä tuotantoa, sen tekijöiksi. Eli yleisö onkin sellaisessa asemassa, jossa pystyy tiettyjen reunaehtojen sisällä ainakin niin luomaan näitä lisäosia tai laajennuksia tähän transmediamaailmaan. Ja voitte kuvitella, että ilman erilaisia haasteita tämäkään ei tietysti ole edennyt, vaan on paljonkin esimerkkejä siitä, miten on pyritty pelaajia heidän omaehtoista transmediatuotantoaan estämään. Mutta tässä nimenomaan transmediatuotannon tällainen nousu viimeisten vuosien aikana on ehkä sellainen, joka tulee tuottamaan, on jo tuottanut ja tulee varmastikin tuottaa entistä enemmän muutoksia siinä, millä tavalla pelaajia voimautetaan ja annetaan heille mahdollisuuksia itse tuottaa sisältöä, itse luoda sitä maailmaa ja osallistua sen tekemiseen. Ja oikeastaan maailma ei enää käsitteenä ole tässä riittävä, vaan pitää puhua transmedia-universumista, eli tällaisesta kokonaisesta universumista, jossa ovat mukana kaikki nämä tietyn transmedia-maailman osaset, mutta myös kaikki se, mitä yleisöt tekevät, millä tavalla he toimivat näissä maailmoissa ja millaisia erilaisia käytänteitä ja kulttuureja he luovat tässä maailmassa. Mutta kiitoksia. Nyt olisi kysymyksille vielä aikaa. Nyt. Mä voisin mikin kanssa juosta sinne. Kyllä. Joo. Saadaan Kiitos.
siis Duncan oli ohjaaja. Joo. Joo. Anteeksi, voidaanko ottaa mikkiin sen verran, koska nyt muuten Tampereella ja Turussa ei meitä kuulla, tai Porissa. Okei, eli kysymys koski Duncanin elokuvaa Warcraftista, kun se nyt oli. Ja siinä tuli sellainen niin kuin käsitys mulla, että kerroit, että elokuvalta odotettiin samanlaista toimintaa kuin pelissä, on siinä Warcraft-pelissä. Ja mä olisin halunnut, että oliko siinä tarkennettu sitä, että oliko se toiminta, mihin viitattiin, niin oliko se niin kuin juonellista, eli tavallaan kirjoitettua, siihen peliin kirjoitettua toimintaa, vaan oliko se nimenomaan tätä pelaajien toimintaa, eli pelaaja-aktiviteettiin liittyvää toimintaa, kumpaa, niin kuin, vai viitattiinko kumpaankin, löytyykö esimerkkiä kummastakin? Joo, itse asiassa siinä artikkelissa, mitä hän on tähän mennessä julkaissut ja mitä hänen esitelmiä on kuullut, niin hän ei ole yksityiskohtaisia esimerkkejä noista käynyt läpi, mutta hän viittaa siinä nimenomaan molempiin, eli siihen, että siellä on toisaalta se action-toiminta on samanlaista, mutta toisaalta myöskin on pidempiä tapahtumasarjoja, jotka ovat ikään kuin pelaajalle realistisia. Tämä on sellainen Warcraft-elokuva, että nyt täytyy myöntää, että itse en ole sitä vielä nähnyt. Olen vasta kuullut tosiaan tästä Jonathan Barbaran tutkimuksesta, että miten se on vastaanotettu. Ja itse asiassa siinä unohdin sanoa, että hän on myöskin Assassin's Creed-elokuvasta tehnyt vastaavaa kyselyä, ja siellä toistuu nämä samat tulokset. Eli jos katsotaan erilaisia elementtejä, että mitkä vaikuttaa siihen, että kuinka nautinnolliseksi pelaajat kokivat elokuvan, niin siellä nimenomaan tämä toiminta ja sen autenttisuus nousee ylitse näiden grafiikan ja visuaalisuuden. Muut pääsee ääneen, jos pääsee. Niin, sitten oli tuossa vastaanottotutkimukset oli kans mielenkiintoisia, nimenomaan tämä pelaajien ja ei-pelaajien niin kuin erot, mitkä sieltä ilmeisesti näkyy. Niin, onko sulla niin kuin minkäännäköistä teesiä, että mistä nämä erot niin kuin johtuu? Tämä on semmoinen tutkimus, mitä ollaan vasta nyt oikeastaan lähdetty tekemään. Eli tämä fantasia-vastaanottotutkimus on sellaista, että sitä on tehty viime vuosina pitempäänkin nyt meillä, mutta nimenomaan näihin pelaajiin on lähtenyt keskittyä vasta nyt. Mutta kyllä mun oletukseni, vahva oletukseni on se, että nimenomaan se pelaamiseen liittyvä interaktion luonne, se omaehtoisuus aktiivinen toiminta on sellaisia, mitkä sitten vaikuttaa niin, että nämä samat ihmiset herkemmin myös tarttuu tällaisiin muihin toimintamuotoihin. Eli siellä on tietyt elementit, joissa ei ollut eroja. Esimerkiksi tämmöiset harvinaisemmat toimintamuodot kuin vaikka vierailut kuvauspaikoilla. Lähdetään vaikkapa Uuteen-Seelantiin katsomaan, missä hobittia on kuvattu tai näin. Niin tässä ei ollut eroja näiden eri yleisöryhmien välillä. Mutta sitten kun tullaan siihen, että keskustellaan näistä teoksista, keskustellaan niistä kasvokkain, keskustellaan niistä verkossa. Näissä nämä oli pelaajilla selvästi yleisempiä. Myöskin sitten tämmöiset ominaisuudet kuin, tai toimintatavat kuin fanifiktion kirjoittaminen ja fanifiktion lukeminen, niin oli myös sellaisia, erityisesti tämä fanifiktion lukeminen, että nämä oli pelaajilla selvästi yleisempää kuin muilla. Joo on, että sitä mietin, että jollain toisenlaisella aineistolla sitten pääsisi vielä syvemmälle ehkä siihen, että ihan haastatteluilla esimerkiksi, että millaisia käytänteitä niin kuin arjessa on sitten muotoutunut näiden ympärille. Muita kysymyksiä täällä edessä, jos... Joo, mä tuossa kirjoitin muistiinpanoja, niin vähän meni ohi, mutta tuossa ihan loppupuolella niin puhuit niin kun käsittääkseni tästä, että tavallaan niin kun tulevaisuudessa voi olla tämmöinen trendi, että otetaan niin kun yleisöä vielä enemmän mukaan tähän niin kun transmediaaliseen luomiseen, niin tulisiko sulle nopeasti mieleen mitään tavallaan, niin kun millä tavoilla, että tuleeko uusia tapoja vai onko se enemmän just sitä vaan, että... Niin kun
mitä tässä nyt listasit? En ehkä uskalla ruveta ennustaa kauhean tarkkaan, mutta sanoisin, että ainakin asenne niitä olemassa olevia käytäntöjä kohtaan ja niiden ikään kuin se sallivuus voisi muuttua. Mä ehkä niin kuin negaation kautta pystyn kertomaan helpommin, nimittäin juurikin Battlestar Galactica televisiosarjaan perustuen on Second Life virtuaalimaailmassa luotu useitakin eri tällaisia roolipeliympäristöjä. Ja yhdessä vaiheessa tekijänoikeuksien haltija vaati ja sai tietenkin kaikki ympäristöt poistettua ja kaikki Battlestar Galacticaan liittyvät elementit poistettua koko virtuaalimaailmasta, koska he samaan aikaan julkaisivat oman pelin, siis virallisen pelin, jonne toivottiin, että pelaajat sitten virtaisivat. Eli ilmeisesti ajatus oli se, että toivottiin, että koska on olemassa tämmöinen aktiivinen fanijoukko, jotka täällä omaehtoisesti roolipelaavat, niin varmastikin he tulevat sitten tämän meidän virallisen pelin äärelle. Eli kun suljetaan ne hanat sieltä toisesta päästä, niin sitten he ostavat pelin tai tulevat tänne viralliselle pelikentälle. Eli tämä on ehkä semmoinen esimerkki siitä sellaisesta tyypillisestä tai perinteisemmästä toimintatavasta. Ja tässä on jo näkyvillä muutoksia ja varmasti tulee näkymään entistä enemmän. Eli modit on toinen, mistä on aikaisemminkin tällä luentosarjallakin tainnut olla jo puhetta. Eli siinähän on jo muutos ihan selkeä, että tarjotaan valmiiksi jo pelaajille työkaluja siihen, että he voi tehdä omia kenttiä, tuoda omia ulkoasuja, tehdä sille pelille jotain niin, että saa sitä oman näköisen ja saa kokemuksen siitä omanlaiseksi. Mutta sanoisin, että tämmöinen kontrollin, ehkä pikemminkin semmoinen kontrollin vähentäminen, niin voisi olla sellainen tapa, jota näkisin, että tulevaisuudessa tulee olemaan. Mutta saa nähdä. En ehkä uskalla spekuloida enempää, mutta tämä on ainakin sellainen, mihin trendi selvästi on menossa jo. Menikö ne pelaajat muuten sinne uuteen peliin? Osa tiedätkö siitä? Otan mikin haltuun, koska se on mulla. Ihan jatkokysymyksenä, että vaihtoiko ne pelaajat pelaamaan sitä niin sanottua vikallista peliä, kun ne tuli ulos, tiedätkö? En tiedä tarkkaan, että tapahtuuko sellaista migraatiota, että juuri nämä pelaajat olisivat menneet. Epäilen aika suuresti, koska myöhemmin Second Lifeiin tuli kuitenkin uudelleen Battlestar Galactica-simejä, omia pelialueita. Eli se ei suinkaan kuollut, se yhteisö tai se toiminta. Ja ymmärtääkseni tämä virallinen peli ei hirveän hyvin menestynyt sitten kuitenkaan. Eli ehkä se kertoo oman hienovaraisen viestinsä siitä, että mitä yleisö todella halusi. Joo, kyllä. Erittäin hyvä pointti. Että tosiaan se voi olla ikään kuin semmoinen vääjäämätönkin. Eli yleisöt ikään kuin odottavat jo sitä, että he saavat. Totta. Joo, kiitos. Joo, tuli transmediasta mieleen tuommoinen esimerkki kuin Angry Birds. Niiltä löytyy elokuvia ja pelejä, niin mä mietin sitten, että onko tämmöistä niinku hienoa rajaa johonkin vedetty, että missä vaiheessa on niinku transmedia ja missä vaiheessa menee siihen lypsemiseksi, että revitään kaikki mahdollinen irti. Vai onko se niinku periaatteessa sama, vaan se, niinku, että miten se nähdään, on niinku eri asia. Joo, niin. Ehkä vähän provosoivastikin, kun siinä alussa kommentoin. Toki en halua ajatella tai väittää, että kaikki transmediatuotanto väistämättä olisi jollain tavalla kauhean vain taiteellisten tavoitteiden palvelemista ja kaikki tämmöinen ruma rahan haaliminen olisi siitä niin kuin mitenkään pois. Mutta tämä on ikään kuin se ideaali ajatus siitä, että mitä se transmedia parhaimmillaan ja mikä se erottaa sen tällaisesta perinteisestä franchise-tuotannosta. Se, että on tämmöinen luova kokonaisidea on ikään kuin se suuri nero tai nerot, jotka suunnittelee ja miettii tämän kokonaisuuden valmiiksi.
että tämmöinen niin kuin tausta-ajatus siinä transmedia-ajattelussa on, mutta nyt kun tutkimus on edennyt ja ollaan yhä enemmän lähdetty testailemaan, että mitä transmedia-käsitteellä oikeastaan voi tehdä, niin toki siellä se koherenssi aika nopeasti alkaa katoamaan, että se on myöskin hirvittävän konkreettisesti vaan haastavaa tuottaa sellaista täysin yhtenäistä maailmaa ylipäätään. Mutta hyvä, että toit Angry Birdsin esille, sehän on erinomainen transmedia-esimerkki. Joo, mä olin lähes vähän samoille linjoille edellisen kysymyksen kanssa, mutta kuitenkin vähän isommassa skaalassa. Puhun sellaisesta kuin Rainbow Six, mikä oli siis alun perin Tom Clancyn yhdestä kirjasta, joka kulkee samalla nimellä. Ja sitten joku sai joskus idean, että onpa kiinnostava konsepti, voidaanko me tehdä peli tästä. Ja Tom Clancy sanoi, että sure, mutta laittakaa mun nimi sinne. Ja niitä pelejä on luotu huomattavasti enemmän. Jos pelejä tarkistellaan ja verrataan siihen alkuperäiseen kirjaan, niin niissä peleissähän on enemmän tarinaa, enemmän syvyyttä. Ne on luonut paljon enemmän kuin vaan se kirja. Niin, ja nykyäänkin, jos vaikka Google searchaa Rainbow Six, niin tulee vaan kaikki pelit heti ensimmäisenä. Niin missä vaiheessa se on transmediaa tästä alkuperäisestä teoksesta, ja milloin se on vaan, hei, me otettiin vaan nimi ja luotiin, niin se voisi olla ihan eri niminen, ja sä et tunnistaisi niitä samaksi. Mm. Että niin missä se raja menee? Niin, eli oikeastaan tässä on kyse siitä tekijyydestä tai lähdetekstistä. Se on hirveän tyypillistä transmedia-maailmoille, että meillä on jokin yksi tietty teos tai teokset, jotka on siellä keskiössä, ja joihin kaikki muut sitten jollain tavalla kytkeytyy. Et on tämmöinen ikään kuin säteittäinen malli suorastaan. Mutta toki on niin, että sitten jossain vaiheessa ajan kuluessa käy niin, varsinkin sellaisissa transmedia-maailmoissa, jotka rakentuu ikään kuin orgaanisesti pitemmän ajan kuluessa, niin herkästi voi käydä niin, että se alkuperäisteos jääkin unohtumaan. Jos nämä pelit kuitenkin on jollain tavalla verkottuneita, kytkeytyneitä toisiinsa, niin silloin voidaan ajatella, esimerkiksi pelaajien toiminnankin kautta, niin silloin voidaan ajatella, että ne on kuitenkin osa sitä samaa transmedia-maailmaa, vaikka se alkuperäinen kirja olisi pelaajien mielestä unohtunut, tai kaikki pelaajat eivät edes tietäisi, että on kyse tällaisesta romaanista, saati olisi lukeneet sitä. Meillä on itse asiassa ihan kiinnostavia esimerkkejä tästä samantyyppisestä tuolta ihan niin kuin fanituotannon puolelta ja fanitutkimuksen puolelta, jossa saattaa olla vaikka niin, että faniyhteisössä on jäseniä, jotka eivät ole ikinä katsoneet sitä alkuperäistä elokuvaa tai televisiosarjaa tai lukeneet niitä kirjoja, joiden faneja he kuitenkin ikään kuin ovat, vaan he nimenomaan kuluttavat sitä fanituotantoa. Eli tästä on jonkun verran fanitutkimuksen puolellakin, mutta esimerkiksi Harry Potter, kuuluisa kirjasarja ja elokuvasarja, niin sieltä esimerkiksi on löytynyt tällaista, että ensin tutustutaan niihin fanituotteisiin ja lähdetään niiden kautta sinne maailmaan, transmedia-maailmaan sisään. Ja sitten ei välttämättä ikinä edes lueta niitä alkuperäisiä kirjoja tai tullaan niiden äärelle vasta myöhemmin. Et riippumatta mediamuodosta, niin on ihan mahdollista, että näin käy. Ja tässäkin on varmaan kyse sitten siitä tekijän kontrollista, että kuinka vahva se taloudellinen kontrolli siinä on, kuinka tiukasti se pidetään niissä omissa ohjaksissa. Et mitä vapaampi siitä ikään kuin tulee, mitä suuremmalle alueelle se ikään kuin levittäytyy niin, että ei olekaan enää ne ohjakset yksissä käsissä, niin sitä todennäköisemmin tietenkin käy myös niin, että siellä ikään kuin katoaa se alkuperäisen teoksen merkitys jollain tavalla. En tiedä, vastasinko kysymykseen. Joo. Edessä oli vielä kysymys. Sehän multa menee ohi jotenkin. Itse siitä oli sama arvokataus, kun tuli chattiin. Kiitos. Joo. Mä mietin, että onko sulla mitään tuntumaa siihen, että onko näissä niin kuin transmedia-maailmoista niin kuin siinä transmediallisessa sisällössä, niin onko siinä eroja riippuen siitä, että onko se ensimmäinen tuote tavallaan peli vai joku vaikka elokuva tai kirja, että onko siinä sillään? No kyllähän siinä semmoisia, en uskalla sanoa tarkalleen mitä ne erot on, mutta kyllähän siinä niin kuin huomaa tietenkin sen, että mitkä on ne elementit, mitkä on tärkeitä näille transmedia-yleisöille.
Eli jos ajatellaan vaikkapa juurikin Warcraft-elokuvaa tai Assassin's Creed-elokuvaa, niin siellä ne elementit, joihin yleisö kiinnitti huomiota, niin näyttää siltä, että ne on hiukan erilaisia kuin vaikkapa sitten Hobbitti tai Game of Thrones-yleisöjen joukossa. Tämä on itse asiassa sellainen, mitä ollaan leikitelty vähän sillä ajatuksella, että näitä eri aineistoja jossain vaiheessa hiukan yhdistettäisiin, että saataisiin semmoinen kokonaisnäkymä siihen, että minkälaisia median käyttömuotoja, mitä yhtäläisyyksiä, mitä eroja näissä on. Mutta siinä on loistava tutkimustehtävä itse asiassa, että siitä joku tutkimaan tätä aihetta. Sieltähän löytyy myös Lord of the Rings-aineisto, jonka voi heittää siihen sekaan, että kyllä, jos tuntuu, että aineisto loppuu kesken, niin niin ei käy. Kyllä. Eli osa tätä tämmöisten fantasian vastaanottotutkimusten sarjaa niin ihan ensimmäisenä oli tosiaan tämä Lord of the Rings-tutkimus 2000-luvun alkupuolella, mutta siinä ei vielä ollut Suomen yliopistosta ketään mukana, mutta aineisto on toki sekin käytettävissä ja siitäkin paljon jo julkaistu, mutta että nyt tämä transmediakeskustelu voisi siihenkin tuoda ihan oman lisänsä. Tuleeko vielä kysymyksiä tai tuleeko chatista? Tai chatista kysymyksiä ei ollut. Frans kiitteli kovasti hyvästä luennosta. Kiitoksia. Jos ei muita ajatuksia herää tässä, niin vielä yksi. Niin, vielä viimeinen kysymys. Ehkä viimeinen. Onko niinku siitä mitä esimerkkejä, että oltaisiin käytetty jotain niinku fanituotantoa sitten ihan niinku elokuvissa tai kirjoissa tai jossain niinku isommassa mediassa? Joo, siis tästähän on esimerkkejä. On pelien puolelta, on televisiosarjojen puolelta paljonkin. On siis televisiosarjoja, joissa fanit ovat päässeet, ikään kuin fanifiktio on innoittanut televisiosarjan jaksoja, on fanit päässeet tekemäänkin, osallistumaan tuotantoon. En ole itse niin tuttu näiden esimerkkien kanssa, mutta muistelen, että esimerkiksi Supernatural-televisiosarjassa on ollut tällaista toimintaa. Ja sitten myöskin pelien puolella niin on juurikin paljonkin esimerkkejä siitä, että on innokkaat pelaajat tehneet jotain niin hienoja lisäosia tai omia vaikkapa aluksia tai muuta, että sitten on tullut tämmöisiä elementtejä osaksi sitten ihan virallista peliä. Et kyllä. Mut jos ei enempää kysymyksiä, niin kiitän kovasti mielenkiinnosta ja ensi viikolla jatkamme sitten jälleen Jyväskylässä. Kiitoksia.